Oho. Mikä tässä on naama turvonnut? Ensimmäinen yö on takana. Oliko kylmä maku pussissa? Jonkun verran oli viileetys jossain vaiheessa. Saattoi käydä varmaan aika lähellä nollaa toi ulkolämpötila. Ei ollut hirveen lämmin silloin, kun mentiin nukkumaan niin kuin tuossa pihalla. Että... Tuolla näyttäisi aurinko paistavan tuo pihalla, mutta silti siellä on aika viileet. Miten tää teltta on toiminut, kun tää on ensimmäistä kertaa nyt käynyt? Teltta on hyvin, se on kuin pelijänne tässä. Me ollaan ihan ykköspaikalla tässä. Rajavartiosto Tuvan kohtaalla, että ei tonne alaspäin, niin ei siellä olisi paljon parempaa telttapaikkaa olisi kyllä ollut. Sitten olisi joutunut sinne tupaan mennä. Tuvassa käytiin kuittaamassa nimet kirjaan.